Niin, morjens vaan teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutuneellisessa, ja tervetuloa uuden Overwatchin videon pariin. Tällä kertaa tosiaan mappina on Dust 2, ja tällä hetkellä on varmappi menossa. Right, me siisimme mikkiä vähän korkeammin, niin tuo kuulette varmaan paremmin ja vähemmän kaikua kuuluu taustalla toivottavasti. I don't know. Mutta varmappihan tosiaan loppuu todennäköisesti minuutin päästä, koska tuossa lukee varmapp ending 001. Yleensä se tarkoittaa sitä. Tosiaan, tietenkään nyt ei voida sanoa, että tässä olisi mitään ihmeellistä. Oh, Deltalla on mutta korkea ping. Se varmaan niin kuin joinas just tähän peliin, niin se nyt laskee se ping, joo. Ei laskekaan, se pysyy aika korkeana. Huhhuh. Mä oon tosiaan itse joutunut käyttämään nyt tän kännykän nettiä, eli mulla on kännykässä 21-meganen 3G, joka toimii talon sisällä, paljon se nyt voisi sanoa, 7 megaa parhaimmillaan, mutta huonoimmillaan, eli käytännössä illalla joku 3 megaa. Ja sillä netillähän ei muuten latailla videoita eikä mitään muutakaan, sen takia nyt on molemmilla kanavilla ollut semmonen aika pitkä tauko videolla. Tekille me saan yhden videon upattu kyllä, vähän lyhyemmän videoja näispäin, mutta tälle kanavalle ei ole tosiaan tullut tänä vuonna ensimmäistäkään videota, joten tää on ensimmäinen video, jee. Yeah. Vuoden 2018 ensimmäinen video. Mutta tosiaan nyt on mulla netti tällä hetkellä, mulla on tällä hetkellä 4G-netti testissä. Nyt päätin ottaa sen testattavaksi nopeasti. Ja katsoa, miten hyvin se täällä toimii. Tällä hetkellä yllättävän hyvin, eli meillä on 50 mega sen 4G otin nyt testin, ja tosiaan se antaa speed-testin mukaan 53 megaa, joka on hyvä. Mutta enemmän minun kiinnostaa netissä se, että onko se miten stable, eli käytännössä se, että onko se niinku tasainen se 50 megaa, vai onko se semmoinen se välillä tippu, jossa niinku ruuhka-aikoina on nytkin 30-20, jolloin se ei yksinkertaisesti ole minun käytössä hyväksyttävä, niin sanotusti. Ja mä en tiedä yhtään mitä nyt tällä hetkellä suspekti tekee, se vaan spawnissa lagaa, I guess. Se olisi liiveäkään ostanut vielä. Enää muuten, että just näistä rahoja ei näy mulla nyt tässä näin. Yleensä tässä pitäisi näkyä mun mielestä rahatkin. Paljon rahaa tiimille ja näin edespäin. Kaikki on vetänyt nätisti 2 jätkää, 3 jätkää, oho, oho. Mutta katsotaan mitä suspekti tekee, nätisti 1 hedu. Ei ainakaan minun mielestä ainakaan vielä mitään epäilyttävää. Hyvin ampuu kyllä, ei siinä mitään. Että onko tässä joku smurfi kyseessä vai mikä? Ei mitään epäilyttävää tähän mennessä. Jatketaan. Yleensä Dust 2 on kyllä eniten niitä smurfeja kuin näitä koodareita, joten en sanota vielä mitään. Tämä voi ihan hyvin olla koodarikin vielä. Tosiaan terroristit on pommin kanssa tuolla alapimeessä tällä hetkellä juoksevat midi ja selvästi midistä yritetään puskea. Sitten siellä on longilla 2 jätkää odottelemassa. Eli tämä nyt selvästi tarkoittaa sitä, että hetkinen suspekti afka ja tämä voisi sanoa jo griiffaamiseksi, jos tämä nyt ei liiku tästä taas vähän aikaa mihinkään, josta vaan pysyy täällä spawnilla. Ostaa desu ja liivit, noni. Eli säätäköhän tämä täällä koodien kanssa. Dun dun dun. Okei, 2 terroristia puskee longille, siellä on kuitenkin toasteri vastassa, levanpaalin kuolee. Siellä on myöskin Kalfi vastassa Dessun kanssa ja vetääkin. Eikö ei vedäkään yhtään? Never mind. My mistake. Ah, CT timeout. Paljon suspektilla on ping. Nämä varmaan pitää nyt timeoutin tuon Deltan takia, mutta en tiedä miksi suspekti tällä hetkellä afkaa täällä. Nämä myös antaa kyllä tällä hetkellä griefaamisesta bännit, koska... Tai griefaamis tämän jutun. Koska tää nyt on aika vahvasti semmoista griefaamista nimenomaan, kun seistää vaan spawnilla eikä tehdä hirveästi mitään. Ja sitten kun puolet rundista on mennyt, niin tullaan vasta liikkeelle ja pysytään spawnissa afkaamana. Afkataan spawnissa, eikä osteta mitään. Joka on vähän mielenkiintoinen ratkaisu minun mielestä. Selvä griffaamista siis toisin sanottuna. Sinänsä minun ymmärrän, että tämä on niin CT-ten idea, että näillä on niin dessuliivit. Sitten kaitilla ei ole yhtään mitään. Ja kaitti on botti, no se tietysti selittää. Alfalla on AK. Liiveinen, mutta näyttäisi voittivat rundi, joten ehkä se oli ihan hyvä ratkaisu, mutta etsi ota sitä avikkaa maasta sitten sun niinku... Hei, jävä hei. Juu. No ei kai siinä. Eli tosissaan täällä nyt voisi tosi vahvasti niinku antaa kyllä nyt griffaamispännit, ja tässä niinku on... Tää kusee näitten peliä aika lailla. Okei, ne voitti äskeisen rundin, mutta joka tapauksessa ne olisi voittanut paljon paremmin edellisen rundin. Ja sitten kun nää kusee näitä rundeja, niin se johtuu osaltaan sillä, että kaveri afkaa. Tämä suspekti afkaa. Nyt on kyllä midissä niin kuin 3 terroristia siellä, mutta siellä on kuitenkin alfa tulossa selkää AK:n kanssa. Katsotaan, miten se saapii aikaiseksi. Ei näköjään mitään, I guess. Tuo meni niin nopeasti tuossa, niin kun tää lähti vetämään tota nopeutta pisti 1000 kertaiseksi, koska suspekti kuoli. Suspekti afkaa taas. Nyt on selvä perukka. Nyt on niin perukka kuin olleen voi. Siellä on kuitenkin jäänyt hurrike, niin kuin kiivi on jäänyt katsomaan longia.
Eli kohta varmasti sinne Kalfi puskee Avikan kanssa, ei, perääntyy. Eli tosissaan B-rykästä on tullut kooli, mutta tällä hetkellä terroristit lähtee kuitenkin puskemaan midin, joten tässä tapauksessa Toasterilla eli leivänpahtimella on kyllä kova työ pitää ne tuolla hallussa. Pitää ne kurissa tuolla, mutta se on kuitenkin kolme CT:tä vastassa. Kolme CT:tä vastaan kolme terroristia tällä hetkellä midissä. Leivänpahdin kuolee, ja nyt ollaan selvästi pommin kanssa siirtymässä se, että tuonne shortin ja pommi plänätänkin aalle, ja sitten terroristit voittaa rundin, jee. Suspekti taas heiluttaa ihan pikkasen hirtä, että se ei ollut afkaatuks, ei kun kikatuks, mutta sit se jääpi taas afkaamaan tänne beissiin. Koska sehän on nähtävästi ihan helvetin fiksu idea. Oho, nyt on muuten nopea pusku kiiviltä midiin. Botti kaitti kuolee, mutta siellä on kuitenkin delta, ja nyt on suspektille jopa asekki, katsopas perkele. Ja kuitenkaan kaveritiimi, CT-tiimi ei ole ostanut tälle rundille muuta kuin dessua sun muuta pientä asetta. Nyt on se semmonen eko kyseessä, mutta suspekti vetää nätisti kaksi tappoa. Onko nyt vedetty koodit päälle? En tiedä. Se tulee naatti suoraan naamaan ja sitten tulee pläsyäkin vielä vähän naamaan ja sitten vedetään sitä midistä suoraan ovien läpi pikkasen poraamalla. Nätisti. Ei auttanut suspektin koodit tässä tapauksessa. Ja kyllä mie tiedän tälle ei vielä mitään koodeja ole, mutta siis... Niin. Leivänpahdi ei selvästikään tykkää, että suspekti afkaa, mutta niin afkaa kyllä alfakin, joten... Ja Toaster itse asiassa itsekin on täällä spawnilla vaan seisoskelemassa, että onko näin niin jotain D-rankereita? En tiedä. En tiedä. Pommi on kuitenkin aika mielenkiintoista menossa vasta midissä tällä hetkellä, kuitenkin kaksi terroristia on niin puskemassa A-saitille. Joten selvästi tässä on niin mielenkiintoinen strategia taustalla. Eli Macau on midissä tällä hetkellä pitämässä sitä, että B, jos B:tä tulee, aha, leivänpahdin käy kuumana. Käy todella kuumana. Tappaako? Ei sentä. Ei uskalla. No niin, ja Macau vetää siitä loputkin kuoleen. Noin. Tää oli aika nopea, joten vedetäänkö vielä toinen tähän perään? Vedetään vaan. Insufficient evidence, insufficient evidence, external assistance, mutta griffaamista voisi antaa ehdottomasti bännit tälle jätkälle. Tuommoista ei kyllä katella kovin kauan. Mutta palataan, jatketaan tästä heti, kun mulle tulee tähän toinen keissi kohta. Siksi aikaa, morjens. Alright, toinen Overwatch. Tällä kertaa mappina. Dust 2. Eli ihan tosiaan mennyt näköjään 4 rundia, nyt on 5 rundi menossa. Suspektilla on 5 tappoa ja 3 kuolemaa. Ihan perussetit, nätti. Scouttiheru kyllä tuossa noin. Vähän oli hitahko vihollinen ja vähän oli hitahko suspekti, mutta päähän saatiin tapettua. Ja siellä on ihan selvä tieto, että siellä on vihollinen, koska tietenkin, koska sillä ammuskellaan. Mutta nyt ei voi olla tieto. Okei, se CT siellä juoksenteli, joten siitäkin on tieto, että yksi on longilla. Toisesta ei ole mitään tietoa, mutta siellä on Goose kuitenkin A-saitilla ja selvästi pommi on sinne menossa Robinin ansiosta. Se on smoke. Smokin reunalla äsken Robini vähän tanssahteli tuossa, mutta nyt siellä on Goose ottamassa avikalla ja ampuu selvästi. Ja tieto kuitenkin on, että se on tuossa noin, koska siitä ammuskeltiin ja ihan legitisti se sitä vetikin sen alas. Alright. Siellä löytää Smokin yli tulee noin salmoni vähän dägää suspektia, mutta ei nyt ihan valtavasti kuitenkaan. 28 HP jääpiä melkein juostaan molotovia kuollaan siihen. Nyt oli hieman voisi sanoa suspicious. Suspicious, I say. Suspicious. Ei pahasti siis. Tuo on ihan legit ja näin edespäin, tuo ihan sinänsä normaali briefailta, koska tuo on niin oletettava, että siellä tulee, mutta hieman oli semmoinen tunnelma jäi vähän semmoinen pieni vipa siitä, että en tiedä. Syklopsista on ihan selvä, eikö Syklonehan tuo nimi on, siitä tiedetään ihan selvästi, että se on siellä ja suspekti on nyt yksin 1v4 vetelemässä tässä näin, Sykloni. Suspekti flashaa itsensä enemmän kuin vihollinen. Oho, nyt oli nätti sotti. Nyt on pakko myöntää. Minä niin kuin scoutilla hirveän hyvä on, se me voi myöntää kanssa. Se on aika vaikea asia loppujen lopuksi käyttää niin kuin hyvin. Kyllä me sillä niin kuin saan bodyshotteja, mutta se, että osut siihen päähän, niin se vaatii oikeasti skilliä todella paljon. Oho! Hetkinen, kuka sitä tätä Cycloni, scoutilla. Okei, okay. Se oli aika nopeasti veti kyllä tuosta niin kuin... Kävi vaan pikkamassa nopea ja sitä vaan tsiks. Mukavasti suspektilla nyt HP lähti. Ja taas on 35 HP, niin kuin rundi olisi kerennyt kunnolla alkaa. Cyclone vetää kanaryn midistä. Mutta suspekti vetää Cyclonen alas midistä. Siellä on 2 CT:tä tulossa longilta vastaan itse asiassa. Vorteksi ja violetti. Katsotaan saako suspekti ne alas, me veikkaan, että saa. Koska tää on aika nopea. Tuossa se pikkasen niin kuin näytti siltä, että se träkkää sitä seinän läpi. Meillä on hiljalleen olla enemmän suspicious, mutta ei läheskään riitä siihen, että me laittaisin kuitenkin tätä niin kuin tämän näin koodariksi, koska pitää olla 100% varmaa evidensiä siitä, että on koodari. Eli Salmoni kuolee siitä ja B-saitti on ihan täysin tyhjä.
hyvin arvattu, että B-saitti oli nimenomaan tyhjä, mutta toisaalta vaikka olisi VH, niin tässä pelissä ei nykyään enää voi tietää hirveän kauas, että onko se oikeasti koodari vai ei. Hetki nyt, mitä minä nyt oikein selitän. Ei voi kovin kauas tietää, että... Okei! No niin, nyt alkoi suspekti vetämään settiä. No niin, loistavaa. Ai ai ai, siitä tuli vielä päähän. Mutta nyt suspektilla on... Hetkinen, mikäs pyssykkä sulla on? AK. Katsotaan, miten AK:lla vedetään. Tällä hetkellä ADR 142, eli käytännössä 1,5 vihollista per rundi, joka on aika kova tahti, voisi sanoa. Fiksua, pistetään boosti tuonne, mutta on kyllä kuuli CT, mutta sinun violetti on vastassa Famaxin kanssa. Katsotaan, kumpi voittaa, kuka. Suspekti voittaa, hyvä. 2v1 on vähän epäreilu, joo, mutta kuitenkin. Se on 3 CT:tä midissä, nyt on vasta tulossa A-saitille. Se on kuitenkin Vortexi shortilla ja tulee ihan justiinsa tuossa big... Okei, Sykloni kyllä vetää tällä scoutilla kyllä aikamasta settiä, pakko myöntää. Loistavaa. Sieltä nyt tulee Goose tätä midissä olla, vai onko hei, Salmoni on avikalla. Tietää vähän liian hyvin, milloin se piikka, minä sanoisin. Vähän ehkä liian hyvin. Ja nyt ihan selvä prefireista on, mutta yrittääkö sille peitellä jälkiä vai onko se vaan muuten, että... Siis edelleenkin, okei, minä korostan nyt sitä, että edelleenkään tämäkään ei vielä tarkoita sitä, että taas koodari. Hieman on semmosia viitteitä siihen, että on jonkinlainen wallhack. Mutta miksi nytkin tiedetään, että Goose, eli viimeisenä jätkänä, on siellä longilla, mutta mietin, lähteekö suspekti haastamaan nyt. Okei, mielenkiintoinen valinta. Joo, okei. Tuo lähinnä varmisti sen, että tämä on koodari, koska se katsoi sitä seinän läpi sillä tavalla, että wallhackeri nimenomaan. Joo. Tämä on ehdottomasti wallhackeri. Eli koska nyt ei pärjätä terroristina, peli on 7-3, niin pistetään vähän koodeja päälle. Ja niin. Mutta joo. Ei tämä niinku voi oikeastaan sanoa muuta, koska tämä ensin yritti peitellä sitä, tai ehkä sillä ei ollut koodit aluksi päällä, mutta nyt on ihan selvästi päällä koodit. Tämä voi olla mahdollista, että niinku vihollistiimissäkin on joku wallhackeri, koska tuo vetää kyllä niinku syklonet sun muut vetää kyllä aika niinku hyvin tuota settiä. Mutta se nyt ei ole tämän meidän tuon tapauksen juttu. Joku muu saa päätellä sen, jos on. Joo, tää on ihan varma. Ei niinku minkäänlaista... ei minkäänlaista epäilystä, että tää ei ois koodari. Tämä on ehdottomasti täydellinen, täysin wallhackerin jälkeen. Noin, eli pitää vaan pelkkiä scouttiheluja. Tämän takia se on reportattu. Jep. Se veti niinku käytännössä viimeisellä rundilla taisi acein vetää tuossa noin, joten pistetään... No, mä en tiedä, no Vision Assistance nyt on varma. Aim Assistance, se veti kyllä aika helkkari hyvin päihin, joten voisi sanoa, että pelkällä wallhackillä ei ehkä ihan osuta noin hyvin päähän, joten pakko pistää sekin sinne. Muita näitä ei ole, mutta tää nyt oli ehkä hieman koodarihko minun makuun. Mutta joo, nyt on tosissaan 2 Overwatchia katsottu ja molemmat on semmoisen 6 minuuttia ollut, nämä vähän nopeampia kuin yleensä nähtävästi. Mutta joo. Kertokaa ihmiset tietenkin kommenteissa, mitä mieltä tuo olette, oliko nämä koodareita vai ei, ja muutenkin kertokaa mielipide videosta ja näin edespäin. Jatketaan nyt pelivideoita tekemistä vähän useammin kuin mitä aikaisemmin, nyt kun mulla on netti taas, millä mä pystyn pelailemaan ja striimailemaan, joten striimiäkin pitäisi tulla vähän useammin. Joo, tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavassa sieltä miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens.